Niin, nyt mä aion näyttää teille, miten levitoidaan. Sä tarvit normaalin pakan. Näin. Sitten kysyt joltakin katsojalta, että mikä on sun lempikortti? Sano vaikka, että se on patajätkä. Sä etit patajätkän pakasta. No se on tossa. Pistät pakan päällä. Noin, nyt se on vielä tossa. Sitten mä aion levitoida, että sit sä olet sille katsoa, että uskotko, että mä pystyn levitoimaan tää sun lempikorttis. Näin. Hirt housuihin. Sitten pakka. Ei nouse. Uudelleen. Ei nouse. Sitten onnistuisiko nyt? Kato. Okei, eli tässä ei ole mitään naruja, kattokaa. Tässä ei ole mitään naruja, se ei liiku mitenkään. Tässä on mitään naruja, tää on normaali. Näin. Sitten mä voin valita vaikka toisen kortin. Se on nyt tää, randomilla valittu. No, se on tossa. Näytä se tästä kulmasta. No eli siis sä vaan niinku NS-levitoit silleen, että sä hierot. Sitten sä nostat sitä tällä pikkusormella niinku tästä etupuolelta näin. Sä katsoja ei tajuu, jos sä pidät sitä pakkaa näin. Sitten sä nostat sen kortin täältä pikkusormella näin. Noin. Voit yllättää ystäväsi.